Tällä kertaa keskustellaan asevelvollisuudesta ja maanpuolustuksesta. Haastattelussa on valtiosihteerinä vuodesta 2009 lähtien toiminut Markus Rantala. Hän toimii ministerin apuna poliittiseen ohjaukseen ja asioiden valmisteluun liittyvissä tehtävissä. Markus Rantala on koulutukseltaan valtiotieteiden maisteri ja sotilasarvoltaan ylikersantti. Vaasasta vuonna 1996 Helsinkiin muuttanut Markus toimi rehtorina Sulvallan urheiluinstituutissa. Espoossa vuosina 2007 ja 2009. Vapaa-aikanaan hän pelaa sulkapalloa, lenkkeilee koiran kanssa Töölönlahden maisemissa tai istuu kahvilla ystävien kanssa. Markus Rantala puhuu kivasti murtaen suomea. Hän on symppis, jolla on jalat maassa ja joka harkitsee tarkoin, mitä sanoo. Hei Harri. No hei hei. Harri Lindell toimii haastattelijana ohjelmassamme. Hän on Helsingistä Katajanokalta. Markuksen kanssa tulee varmaan mielenkiintoinen haastatteluhetki. Mitä ajattelit kysyä? No pitää kysyä Natosta. Onko Suomen NATO-ovi raollaan vai onko se kokonaan auki? Ja minkä takia 2600 varusmiestä vuosittain keskeyttää palveluksen? Miten oma mielipiteesi? Tuotko sen myöskin esille? No en juurikaan. Pidetään ohjelma sellaisena aktiivisena ja ollaan pikkasen eri mieltä. Ja Markuksen kanssa on varmasti kiva jutella. Ihan varmasti. Minne päin Helsinkiä tällä kertaa me lähdetään? Markuksen kanssa pääsette Katajanokan kasinolle. Ihanaa. Sinne me lähdetään nyt sitten. Ja ruuti varmaan palaa. Kyllä. Hei hei. Hei. Tällä kertaa piipahdamme Helsingissä Katajanokan kasinolla. Vuonna 1913 rakennettu entinen upseerikerho toimii alakartteravintolana sekä juhla- ja kokouspaikkana. Merisalin ja yläkerran arvokkaan oloisen, kristallikruunujen valaiseman kenraalinsalin suurista ikkunoista avautuva merimaisema tekee kasinolla järjestettävien tilaisuuksien tunnelmasta juhlavan. Nyt pääset mukaan kanssamme nauttimaan tästä ainutlaatuisesta tunnelmasta. Hei hei. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Kiva kun pääsit. Aloitetaan taas Harri Lindell -ohjelma. Markus Rantala, minkälainen mies sinä olet? Hyvä kysymys. Ihan tavallinen helsinkiläinen, just muuttanut Katajanokalle Töölöstä ja työskentelen valtiosihteerinä puolustusministeriössä. Että siinä määrin tämä huoneen valinta, jääkärihuone Katajanokan kasinolla on todella hyvä valinta, koska isoisäni isä oli jääkäri ja oli mukana silloin, kun jääkärit tulivat Vaasaan. Että tämä tuntuu oikein hyvältä olla täällä, melkein kuin kotona. Joo, kiva kuulla. Asevelvollisuus ja maanpuolustus, siinä on aihetta kerrakseen. Ihan aluksi mä kysyn ihan tämmöisen maanläheisen kysymyksen. Miksi Suomen armeija ei marssi suomalaisella näkkileivällä? Tämä on juuri tällaista, kun julkinen hallinto, kaupungit, kunnat, julkinen sektori ylipäätänsä, niin joutuu kilpailuttamaan kaikki hankinnat. Ja silloin valitettavasti suomalainen tuote ei pärjännyt kilpailussa. Ja toivottavasti ensi kerralla, kun teemme kilpailutuksen, niin suomalaiset näkkileivän tuottajat ovat valppaina ja päästään taas syömään suomalaista näkkileipää. Näin helppo vastaus se on. Joo, kuinka usein se kilpailutus tapahtuu? Annetaan nyt vinkki katselijoille, että joko pian pitää ruveta laskeskelemaan. No mä en tiedä nyt milloin näkkileipää taas kilpailutetaan, mutta kaikki puolustusvoimien hankinnat kilpailutetaan ihan säännöllisesti, että 2-3 vuoden jälkeen niin tehdään uusi kilpailutus, että silloin on mahdollisuus taas, että toivottavasti suomalainen tuote voittaa, mutta näinhän se menee. Joskus suomalaiset tuotteet sit pärjäävät maailmallakin, että niin. Että kyllähän Ruotsissa käytetään aika paljonkin suomalaisia tuotteita, että joskus voitetaan, joskus hävitään. Ja olen tosiaan ruotsinkielinen, et varmaan pahastunut vaikka ruotsalaista näkee. Ei, se kuuluu tähän. Kyllä, suomalaisia ollaan. Puhutaan vähän rahasta. 2,7 miljardia oli arvonlisäveroineen vuonna 2009 puolustusbudjetti. Missä tällä hetkellä mennään? No, meillähän on ollut aika rankat
säästövuodet nyt puolustusvoimissa ja tällä hetkellä työstetään eteenpäin puolustusvoimauudistusta ja niin kuin kaikki tietävät, niin me ollaan tehty aika vaikeitakin päätöksiä. Ja viittaat näihin varuskuntien lakkautumisiin ja tämä on herättänyt hirveän paljon keskustelua, mikä on ihan luontevaa. Ja nyt jos katsotaan tätä meidän rahatilannetta, niin puolustusvoimauudistus on vastaus juuri tähän ja nyt. Puolustusvoimauudistus tarkoittaa, että säästetään byrokratiassa, lisätään esimerkiksi kouluttajien määrää varusmieskoulutuksessa, panostetaan siis laatuun. Mutta sitten kun tämä puolustusvoimauudistus on tehty ja me ollaan saatu ne säästöt, niin joudutaan kuitenkin käymään aika hyvä ja pitkään kaivattua arvokeskustelua, että miten meidän puolustusta kehitetään tulevaisuudessa, koska meillä on aika suuret materiaalihankinnat tulossa, jotka syövät suuren osan sitten puolustusbudjetista. Että tällä hetkellä niin taloustilanne meillä on aika hyvä. Me ollaan säästämässä nyt 10% meidän puolustusbudjetista, 200 miljoonaa euroa. Jotkut puolueet olivat valmiita säästämään jopa enemmän siitä puolustusbudjetista, mutta hyvä näin, että tämä säästökohde oli kuitenkin niinkin pieni kuin 200 miljoonaa. Onko se nyt 2,5 miljardia sitten? Se on 2,5 miljardia. Joo, 2500 miljoonaa. No, sinulla on ne alviluvut mukana, niin tämä konkreettinen luku on sitten vähän pienempi, joo, koska sehän on taskusta toiseen niin, periaatteessa, kun siirretään valtion budjetissa toiselle momentille. Niin siinä määrin toivotaan, että ennen eduskuntavaaleja 2015 voidaan käydä oikein kunnon arvokeskustelu, että mihin suuntaan halutaan kehittää suomalaista puolustusta. Ja jos halutaan jatkaa nykypuolustuslinjalla ja nykyisillä rakenteilla, niin sitten joudutaan myös siirtämään puolustukseen lisää rahoitusta. Eikö tämä nyt ole vähän vanhanaikaista? Meillä on 350 000 reservin koko. No eihän se nykypäivänä lähde siitä, että saadaan kirje kotiin ja lähdetään hakemaan pakkia jostain kansakoulun nurkalta. Ei tietenkään näin. Nythän me pienennetään meidän reserviä. Uusi reservi on 230 000 sotilasta. Ja me ollaan lähdetty siitä, että uusi reservi on juuri sen kokoinen, mitä pystytään varustamaan kunnolla. Et se reservi, mitä tulevaisuudessa meillä on, niin pystytään aika nopeasti varustamaan myös kunnolla. Ja tämä pudotus on aika raju. Me ollaan saatu aika suuri kritiikki myös siitä, kun reserviä pienennetään. Mutta meidän viesti on ollut selkeä, että meidän reservi on laadultaan paljon parempi kuin se aikaisempi reservi. Sitten voi tietysti käydä keskustelua, että pitäisikö vielä pienentää meidän reserviä. Mikä on se oikea koko 5 miljoonan kansalle? Niin. Lähteekö Suomen puolustus kuitenkin siitä, että se pohjoinen alue voidaan unohtaa ja puolustetaan vain Etelä- ja Keski-Suomea? Meidän puolustusratkaisu lähtee siitä, että koko maata puolustetaan ja silloin tarvitaan suhteellisen isoa reserviä. Ruotsilla esimerkiksi on ihan erilainen puolustusratkaisu, missä lähdetään siitä, että puolustetaan kaupunkeja, ehkä logistiikkakeskuksia, mutta ei koko maata. Ja niin kauan kuin Suomella on tämä puolustusratkaisu, niin silloin tarvitaan suhteellisen isoa reserviä. Mutta tietenkin sellaista reserviä, mitä ihan oikeasti voidaan varustaa kriisin sattuessa, että se ei voi olla teoreettinen reservi. Että se pitää olla ihan todellinen armeija kriisin sattuessa. Otit Ruotsin esimerkiksi. Vuonna 2009 Ruotsi teki ratkaisun, että se luopuu yleisestä asevelvollisuudesta ja siirtyy palkka-armeijan suuntaan. Seurataanko me Ruotsia tässä nyt kuitenkin hetken päästä? Ei. Miksi? Ei. Suomelle yleinen asevelvollisuus on sanotaanko peruspilari meidän puolustusratkaisussa. Ja se on kustannustehokas tapa järjestää meidän puolustusta. Onko 2,5 miljardia kustannustehokasta? No Siilasmaa-työryhmän mukaan, niin jos Suomi lähtisi rakentamaan ammattiarmeijaa, niin tarvittaisiin noin 2 miljardia lisää rahoitusta.
Et siinä määrin joo, tämä on kustannusta tehokas tapa järjestää meidän puolustusta. Sillä on suurta kannustusta Suomessa. Melkein 80% miehistä tekevät asepalveluksen ja he ovat hirveän tyytyväisiä myös siihen koulutukseen, mitä saavat. Ja tämä on osoitus siitä, että puolustusvoimat tekee hirveän laadukasta työtä ja tämä koulutus toimii. Myös kansainvälisesti, kun lähdetään vertailemaan esimerkiksi meidän rauhanturvajia, niin saavat todella hyvän arvosanan kansainvälisiltä toimijoilta ja jotkut eivät oikein usko, että ne ovat saaneet koulutuksen asevelvollisuusarmeijassa. Et siinä määrin mä kysyisin, että miksi lähdettäisiin romuttamaan sellaista järjestelmää, mikä ihan oikeasti toimii. Sitten mä myös olen sitä mieltä, että yleinen asevelvollisuus on ehkä demokraattisin järjestelmä, mitä on olemassa. Siellä kaikki miehet riippumatta taustasta tai sosiaalisesta taustasta ovat rintarinnoin puolustamassa maata ja saavat samankaltaisen koulutuksen. Eikö asevelvollisuus kuitenkin orjatyötä ja se täyttää orjuuden tunnusmerkit? Ei. 5 euroa päiväraha, pakko olla. Eikö se orjuutta? Marjanpoimijatkin, ulkomaalaiset marjanpoimijat saavat enemmän. Onko se oikea palkka? Siitä voi aina keskustella. Nythän me ollaan pystytty nostamaan tätä päivärahaa 5 euroa. 5 euroa on vaan ensimmäiset 165 päivää päivärahaa. Sitten se nousi. Seuraava askel on 8,35 euroa ja sitten viimeisinä kuukausina, jossa palvelet vielä pitempään, niin saat 11,7 euroa. Että siinä määrin tässä on hiukan porrastusta. Mitä tämän rahaa silti? Meillä ei ole sellaista ongelmaa, koska ihmiset, nuoret miehet haluavat armeijaa. Ei kaikki. Noin 80% suomalaisista miehistä haluavat armeijaan ja tekevät asepalveluksen. Ja tämä on todella korkea luku, jos vertaa mihinkään toiseen maahan. Ja tämä osoittaa sitä, että suomalainen yhteiskunta, suomalainen mies ja myös nainen uskoo tähän järjestelmään ja haluavat olla mukana puolustamassa tätä maata. En jaksa uskoa, että suomalainen mies lähtisi vapaaehtoisesti orjatyövoimaan mukaan. Kyllä ihmiset kuitenkin nykymaailmassa äänestää myös jaloillaan. Onko siinä kuitenkin osalla ainakin kysymys siitä, että sieltä saa kuorma-autokortin tai sieltä saa jonkun muun sellaisen edun, joka on siviilissä ammatin hankinnassa sitten iso plussa? Kyllä, ja tämä on todella tärkeää, että pyritään matchaamaan paremmin asevelvollisen ja puolustusvoiman intressit niin, että sä saat kiinnostavan koulutuksen armeijassa ja puolustusvoimat saavat maksimissaan sinulta ulos. Mä oon huono esimerkki, miten ei saisi olla. Minua koulutettiin aikanaan lääkepuolelle. Mä oon siis lääkintäalikersantti. Ja mun vastuulla sodan sattuessa on yhden komppanian ensihoito. No, en osaa hirveän paljon konkreettista terveydenhuoltoa ja voin huonosti, jos näen vertaa. Niin silloin ei ole hirveän järkevää, jos minä olen vastuussa yhden komppanian terveydenhuollosta tai sairaanhoidosta. Tietenkään tuossa virassa et joudu edes sinne. Ei, mutta tässä ei ole järkeä. Aivan, esimerkillisesti. Esimerkillisesti. Et tietenkin on aivan loistavaa, että puolustusvoimat voivat käyttää esimerkiksi tulevia lääkäreitä, tulevia, tämä on huono esimerkki, mutta Nokian insinöörejä tässä työssään, että mehän saadaan laadullista duunia tehty puolustusvoimissa meidän yleisen asevelvollisuuden kautta. Ja tämä on niin kuin demokratia, että me kaikki ovat mukana puolustamassa tätä maata juuri sillä alalla, missä itse olemme eksperttejä, missä itse olemme hyviä. Pitäisikö näitä kertausharjoituksia kuitenkin vähentää? Sehän on aika iso kustannus.
Ei, niitä pitäisi lisätä. No, tällä hetkellä nyt on vähennetty. Nyt me ollaan jouduttu vähentämään niitä aika rajustikin johtuen juuri tästä säästöohjelmasta. Mut kun puolustusvoimauudistus on saatu loppuun ja me ollaan saatu kaikki nämä hallinnolliset muutokset tehtyä, niin voimme taas palata samalle tasolle kuin aikaisemmin kertausharjoituksien määrässä. Että pystytään silloin nostamaan kertausharjoituksien määrää. Ja tämä on todella tärkeää, koska mä luulen myös motivaation kannalta on tärkeää, että ihmiset pystyvät kertaamaan tai sitten olemaan mukana vapaaehtoisessa maanpuolustustyössä, mikä on tärkeä osa kuitenkin tätä puolustustahtoa Suomessa. Minkä puolustusvoimat näkee niin kuin vihollisena? Onko se terrorismi, hallitsematon maahanmuutto, kybersota vai jokin muu? No, tämä on todella hyvä kysymys, koska nämä uhkakuvat tietysti muuttuu ja ovat muuttuneet jo aika kauan. Suomessa on nyt ensimmäinen kyberstrategia. Valtioneuvosto hyväksyi sen keväällä. Ja ollaan satsaamassa aika paljon tähän kyberturvallisuuteen. Mitä se tarkoittaa lähinnä? Mitä tarkoittaa kyberturvallisuus? Se on netissä jotakin hienoa, mutta tässä mennä pikkusen. No, jotain laitoksia ajetaan alas, jos halutaan, ja tämän juuri tyyppistä näin. Keskeisiä. Laitoksia tai valtionhallintoa, tietokonejärjestelmiä, ja kun kaikki tiedot ja kaikki asiat tällä hetkellä on hoidettu tietokoneiden tai netin kautta, niin tietysti... Teillähän on oma järjestelmä, ette ole yleisessä verkossa. Ei, mutta kaikki muut toimijat niin, tässä maassa, niin jos logistiikka ei pelaa, jos lentokoneet ei pysty lentämään, niin tietysti tämä aiheuttaa hirveän paljon ongelmia. Että jos koko se siviiliyhteiskunta lamautuu esimerkiksi kyberhyökkäyksen takia, niin se on todella, todella vaarallista. Entä hallitsematon maahanmuutto? Mitä tehdään, jos rajan yli tulee vaikkei muuta kuin miljoona ihmistä, ei niitä voi ampua rajalle? Mitä tehdään, jos miljoonan ihmisen joukossa on 10 000 sotilasta aseineen? Mikä vastaus? No, maahanmuutto ja on tietysti... Hallitsematon maahanmuutto, lähinnä tarkoitan itärajalla, jos siellä sattuu joku suuri onnettomuus tai jotakin isoa, että ihmiset lähtevät vaikka massoittain tänne Suomen päin liikkeelle. Mm. Mitä te teette? Mm. No, tämä on tietysti Rajavartiolaitoksen siviilimaailmassa, mutta tietenkin voidaan auttaa ja antaa virka-apua sellaisessa tilanteessa, mutta kyllähän huomataan Euroopassa, että maahanmuutto ja kaikki nämä katastrofit, mitä tapahtuu Lähi-idässä tai sitten Afrikassa, lisäävät Euroopan ja Euroopan rajojen haasteita. Se, mitä tapahtui nyt Italian saaristossa Lampedusan saaren lähettyvillä, missä monta kymmeniä maahanmuuttajia kuolivat, niin tämä on... Se on kuitenkin pieni joukko, jos tulee joku laivalle, niin jos tulee... Tämä on niin kuin laajempi kysymys, johon niin kuin kaikki asiat vaikuttavat. Se, että miten ilmastonmuutos vaikuttaa esimerkiksi veden ja ruoan saantiin, miten nämä kansainväliset konfliktit vaikuttavat migraatioon, Ja se, mitä tapahtuu esimerkiksi Syyriassa, miten se vaikuttaa Libanoniin ja muihin lähinaapureihin, niin sillä voi olla suora vaikutus Euroopan unioniin ja sillä tavalla myös niin kuin Suomen politiikkaan. Onko meillä NATO-ovi kuitenkin auki? NATO-ovi on auki. Niin kuin hallituksen puolustuspoliittisessa selonteossa todetaan, niin Suomella on mahdollisuus hakea NATO-jäsenyyttä, mutta tämän hallituskauden aikana se ei ole ajankohtaista. Suomihan tekee jokapäiväistä yhteistyötä NATOn kanssa. Mitä se tarkoittaa? Me ollaan Afganistanissa ISAF-operaatiossa NATOn kanssa esimerkiksi. Moni muu kansainvälinen operaatio, niin siinä NATO on tärkeä yhteistyökumppani esimerkiksi Atalanta-operaatiossa, missä jahdattiin merirosvoja Somalian rannikolla. Joita ei saatu kiinni.
kiinni tai saatiin kiinni, haluttaa mutta, paljon tuoda tänne. Saatiin kiinni, mutta meillä ei ollut tai näillä rannikkovaltioilla ei silloin ollut riittävästi organisaatiota tai toimiva organisaatio saada heitä oikeudenkäyntiin. Että tämä oli vähän toinen asia. Että kyllähän me tehdään koko ajan tätä yhteistyötä. Oma kanta sinä tuon. Minun mielestä on hyvä käydä ennakkoluuloton keskustelu Natosta. Ja nyt kun kuitenkin toivottavasti käydään arvokeskustelua puolustuksesta ja puolustusratkaisuista, niin minun mielestä on hyvä myös käydä tätä NATO-keskustelua ennen seuraavia eduskuntavaaleja. Ja myös laittaa pöydälle kaikki ne hyvät puolet ja huonot puolet niin, että kansa voi käydä keskustelua siitä, että onko se mahdollisesti yksi ratkaisu Suomelle tai yksi mahdollisuus Suomelle tulevaisuudessa. Mä en niin kuin sulkisi mitään ovia tässä vaiheessa. NATO tulee kalliiksi meille. Siellä on ne lisenssimaksut ja pitää sitä ja tätä ostaa ja tehdä. Ja eikö se maksa meille kymmeniä, jopa satoja miljoonia pelkästään jäsenyys? Siis NATO, totta ja väärin, että NATO-jäsenyys sinänsä, niin se ei tuo säästöjä puolustusvoimille. Mutta tietysti NATO-jäsenyys voi tuoda mukanaan tai tuo mukanaan myös uudenlaisia mahdollisuuksia järjestää meidän puolustusta. Tällä hetkellä joudutaan ylläpitämään joka alueella ja joka sektorilla omaa valmiutta ja omaa järjestelmää. Ja NATO-jäsenenä voidaan tietysti myös ainakin jossain määrin tukeutua NATOn järjestelmiin. Et siinä määrin ehkä tämä niinku mullistaisi meidän niinku puolustusideaan ja voidaan ehkä käyttää resursseja järkevämmin kuin tällä hetkellä, mutta mitään niin kuin nopeita säästöjä se ei tuo, mutta ei se lisää kustannuksiakaan pitkällä tähtäimellä, että kun katsotaan nyt NATO-maita, niin kyllä moni NATO-maa valitettavasti vähentää aika rajustikin puolustusbudjettia. Katsotaan Hollantiin, katsotaan Belgiaan esimerkkejä. Mutta eikö se ole kuitenkin niin, että jos me ostetaan NATOsta tarvikkeita, oli ne sitten ohjuksia tai oli ne jotain muuta, niin on mitä todennäköisempää, jos sotatilanne syttyy, että me saadaan myös varaosia, me saadaan lisää tavaraa. Jos me ostetaan niitä Varsovan puolelta, niin ehkä tämä muodostuu ongelmaksi. Kyllähän me, jos puhutaan varusteista, niin tietenkin ostetaan maista. Että eihän Natolla ole minkälainen kauppa tai eihän ne myy varusteita. Viittasin länteen tai itään. Tietenkin Suomi tällä hetkelläkin ostaa aseita. Esimerkiksi Yhdysvalloista ostettiin nyt JASM-ohjuksia, että siinä määrin kyllä tätä kauppaa käydään, no ei joka päivä, mutta melkein, ainakin joka viikko, niin ostetaan eri mailta sitten puolustustarvikkeita. Tämä ei varmasti muuttuisi, mutta ajatustapa Suomen puolustuksessa muuttuisi, koska sä et joutuisi ylläpitämään kaikkea kapasiteettia itse. Koska me saadaan ensimmäinen sukellusvene? Taitaa olla vähän kallis ostos. No se on kyllä aika kallis ostos. Mä en lähtisi ostamaan sukellusveneitä, vaan kyllä mä lähtisin kehittämään merivoimia esimerkiksi hankkimalla uusia aluksia. Nyt kun Pohjanmaa eläköityy, niin tarvitaan uusia aluksia ja sitten meillä on myös tulossa 2020-luvulla meillä on tulossa suuret investoinnit ilmavoimien puolella kuin Hornetit. Köyhän maan paras puolustus olisi ollut maamiinat, mutta ne hävitettiin. Tämä oli aika nopeatempoinen keskustelu asevelvollisuudesta ja maanpuolustuksesta. Mielenkiintoisia aiheita ja suuria aiheita ja Suomen itsenäisyyden kannalta erityisesti erittäin tärkeä aihe. Kiitos Markus Rantala, kun pääsit haastatteluun ja kaikkea hyvää sinulle. Samoin, kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Olemme täällä Keravalla Jäspilän katu 2 Vertassa Alfa TV:n tiloissa ja
täällä tehdään editointia tässä huoneessa. Ja tämänkertainen haastattelu tehtiin tuolla Helsingissä Katajanokan kauniilla kasinolla. Hanna, sä katsoit ohjelman, niin mikä tunne sulle tuli? Menikö hyvin vai huonosti? Haastattelu sujui oikein hyvin ja kovin isänmaallisia asioita juttelitte Markuksen kanssa. Minkälaista oli häntä haastatella? Markusta on mukava haastatella. Hän puhuu sujuvasti ruotsia ja suomea ja pikkasen aina sorahtaa se suomen kieli. Ihan kiva kaveri. Ja niin kuin ohjelman luonteeseen kuuluu, niin haastattelussa ei voittajia haeta. Lopputuloksena meillä on aina tasapeli. No niin, Harri, kukas sulla on haastatteluvierana seuraavaksi ja mistä keskustelette? EU-vaaleista puhutaan ja Sampo Terho tulee haastatteluun. Hän on meppinä EU:ssa. Minne päin Helsinkiä täältä lähetään? No nyt pääset merelliseen ympäristöön tuonne Kanavarantaan, eli siellä sellainen paikka kuin Ravintola Nokka. Ja tämä tällä kertaa. Muistakaa katsoa ohjelma Harri Lindell. Alfa TV, kanava 15.